Moi kaikki! Meikäläinen on Game Mappe ja vieressäni puhuu Zeppis33 tuolla taustalla. Tänään päätettiin pelata tämmöstä peliä kuin Driving Simulator 2009, joka on 2009-luvulla tehty. Ja siis tässä nyt jotain pitäisi irrota. Mr. Burger, heti sinne. Mr. Burger, can I have big burger? Juoma. Salatti, juoma, salatti. Selvä. Taas tuli tämmönen hiljaisuusskenaario. Jep, tosiaan nyt ajellaan täällä ympäri katuja. Et sä pysty, se on peliruutu. Zeppis tosiaan pelaa kärjismodia tossa. Mä kaahailen täällä Driving. Näittekö te oikein vai törmäsinkö mä äsken katuvalleen? Nyt tultiin taas tänne marketille. Älkää nyt päin tulko! Noniin, siellä se menee pyörätiet pitkin ja menee täys. Se veri pelasi kärjismodia. Se latas olla My Little Pony kaduna. Anteeksi. Ui. Väärät nappulat. Something lag. Ei tästä pelistä keksi paljon mitään repäsevää. Muuta kuin mä törmää toihin. Hyvä mä oon tätä peliä pelaamaan, niin kun mä oon oppinut pelaamaan. Hei, tässä paljon läppää voi heittää. Tylsä peli. Joo, eli nyt tehdään vaihto. Tänne tulee paras autopelien pelaaja ikinä ja Kame menee pelata. Mitäs tää liikkuu? Oi tuota startataan tää meidän Hyundai käynti. Ja näin lähtee tää pikkuhiljaa, kun on niin. Mistä sä saat täältä uuden auton edes? Ja en mä tiedä, mutta nämä musiikit on niin parhaita. Toivottavasti ne ei peitä mun ääntäni alleen, koska ne on niin hyviä. Mitä se edes on päässyt näin tylsällä tiellä? Vähän pakkiin. Mitä tää pakittaa? Surkea auto. Nyt me ollaan jumissa. Tää on jumissa tää sun auto. Oi! Oho. Nyt mennäänkin sitten niin, että kutisee päin. Miten me päästään eteenpäin? No jii, kyllä, ja siitä lähtee lähtetään hurjaa vauhtia kohti uusia seikkailuja. Hetkinen, mennäänkö me ihan samaan suuntaan? Paskat väliä, me ajetaan nyt vaan. Joo, tosiaan ensimmäistä pelivideoa Kameabbe sai työssä äsken Frapsin hommattua. Ja nyt sitten ajateltiin tehdä tällaista videota, kun ei ole nyt parempaakaan peliä mulla kuin tuonne minun koneellani. Ja minulla ei vielä sitä Frapsia ole. Joo. Mahtava peli. Ei ole mitään hajua mitä tästä pitäisi tehdä, mutta koska mä oon poros tässä, niin mun täytyy turvukkatia. Kato, pikatia. Aika hiljaisesti. 100 rajoitus, kauhea pikatia. Kuinka lujaa tää meidän auto edes menee? Ajetaan ylinopeutta. Perhana, mikä nopeus. Toivotaan, ettei tuu poliisit vastaan, koska meillä on niin paljon nopeutta enemmän kuin rajoitukset salli. Oi voi. Kuka tyhmä laittaa edes 100 rajoituksen kauhealle moottoritielle? En tiedä. Onks tässä pelissä edes poliiseja? Noniin. Tässä tarvis olla joku GTA, että tässä olisi jotain ideaa edes.
tonne! No, sinne mentiin, että hivahti vaan. Lähdetään pikkuhiljaa tätä tietä pitkin täältä. Vaan mulla ei mitään hajua kauan tää video on jo kestänyt. Toivotaan, että on jo kestänyt tarpeeksi kauan. Ja tehdään vielä joku loppukevennys tähän tuolta. Otetaan vähän kaasua. Ja loppukevennys tulee tässä. Ajetaan... Ei tää ollutkaan vastaan tuleveen kaista. Ajetaan vastaan tuleveen kaistalle tosta äkkiä. Emme pysty siihenkään. Tiellä ei oo yhtä autoa. Ei tässä voi tehdä mitään. Mitä pääs päynää sinne kaupunkiin? No perhana. En minä tiedä. Tällainen oli eka video. Siis heitetään vielä vähän paskarinkia tässä ekan videon päätteeksi. Mun nimi on Zeppis ja hän oli Kameappe. Ja tämä oli meidän video. Kiitos, että katsoitte.